Mä sain kommentteihin semmoista kommenttia, että Hypixelin build-sydemi on parempi kuin toi Mineplexin, niin käydään vähän tsekkaamassa, minkälainen se on. Kiitos kommentista, siitäkin käydään kattoo. Mä en ole vähän aikaa täällä käynyt. Ai hitto, pitäisikö mun pistää toi normaali tekstuuripaketti? Jos mä sitä build-paddoli teen. Mikäs mulla on game menu? Main lobby capture, tippu tappu, tippu tippu, tippu, missä se on? Tuossa. Mennään sinne. Okei, mitähän? Mitä? The game starts in for... Kerkeeks mä vielä options? Resursi, backisin mä haluun... Joo, tää oli vanilla BDCraft 128 tää, mikä mulla on. Semmonen. No niin. Back. Mitä me pitää... Spider. Okei, mitä spidukka kirjoittaa? Eikö kirjoittaa rakentaa? Eikö se ole 80 jalkaa? On tää Black Wall, jotain semmoista. Hei, mä tiiä. Sit Red Wall. White Wall. Katsotaan, mitä tapahtuu. Okei, elikkä... Jos lähdetään siitä, että tossa olisi niinku keskipiste. Joo. Tää niinku lähtisi jalka. Mot siinä nyt välissä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jops. Sitten tässä olisi vaikka kaksi väliä jalkojen kanssa tolleen. Mot jalka nyt oli. 4 minuuttia jäljellä, voi elämä. Tästä tulee ihan helkuti iso muuten. Ups. Jos pistää niinku tolleen. En mä tohon halua. Minun nenä niinku titti, no ei haittaa yhtään kuolle nyt. Noto. Alright. Sovitaan, että niillä oli 8 jalkaa. 3. Kun semmonen elokuvakin oli kuin 8 Legged Freaks. Vai mikä hilkutti olikaan. Mitä on nyt tekemässä tää hemmetin iso hämähäkki? No se ei haeta nyt vissi yhtään. Tämmösiä tulee aina vastaan, kuulkaa. Okei. Minkälainen hämähäkki on? Miten hämähäkki toimii? Eiks niillä ole joku tommonen keskikohta tossa, mistä tulee jalat sit tohon kiinni? Joo, ehkä. Ei pylly. Ei pylly hylly. Ne tulee niinku tohon joku keskelle. Ei vitsi, mä kuittaan kot. Mä en osaa tehdä hämähäkkiä. Haettaks? Lähinkö tekee vähän isoa taas? Mistä se lähti? Tohon kaksi sit tulee Noi. Mitä ihmet sit tapahtuu? Tulee kaksi noi. Sit se menee tästä jotenkin tälleen alas jonnekin. Hei, älkää kertoko kenenkin mä oon tehnyt tää. Apua. Apua! Miks tossa on tommonen? What? Miten tää saa klearattua? Ei jumalauta. Spider! Just joo, mä teen Spider-Mania. Vielä kerkeä. Hämähäkki mies. Tää ukko on siihen hämähäkki. Eikö sillä ole punaiset gladiutsi Spider-Mania? Punaiset siniset kaikki mukava. Okei, sininen. Minkä näköinen Spider-Man se oli, en mä muista enää. Eikö se ollut punaista jotain? Tehän kuulkaa nyt Spider-Man. Sit sillä oli punaiset. Ei mitä heittoa, tää on joku lapislussa. Lapislussa just se. Onks mun sinisen pää sinistä? On tossa. Ei kun se olisi teräsmies. Miten, minkä näköinen Spider-Man oli? Ei jumala, äkkiä Google. Google käynti. Spider-Man. Ei kun oli se? Se on punaiset pöksyt. Ei kun siniset pöksyt sit tolleen. Nyt täkki. Siis tollei. Siin niinku Spider-Man tollei sit lähtee. Noin vielä menee. Sit on keskikohta tossa vähän punainen.
erittäin hyvä. Sitten se lähtee kädet tästä silleen. Sitten tuli naamalle melkein käsi. Tässä muuten näin. Yeah! Sitten on silleen niinku fucking yes. Eiku sit, ei ole lähtenyt käsi eti kumminkaan, mut sittenhän pää tohon. Se on musta pää. Sitten vähän lisää tulee. Noin, sit tähän tosi hienot putton silmät. Tommosta. Älä heitä mulle tätä. Ei, mut silloin, eiku, joo, silleen oot nyt kypärää päässä. Pistää mut tolle. Ei Jeesus. Ai vitsi, jos voin pistää seittiin. Pistän tähän ok. Seittiin sen käteen silleen tulee, niin kuin Spider-Man vetää settiin. Mikä tää? Se on ihan ok. Siitä tulee taas smäkemään ärsis, mutta ei saa että. Eikö se ole se seitti? Joo, hyvä. Nyt on vihasen näköinen. Makautaa. Tää on aika jees. Mä tää vinku aina, kun tää äänestää. Tää on King Spider. Okei, anta sille good. Siinä on tommonen 1000-jalkainenkin tossa, okei. Tää näyttää enemmän gästiltä. Musta gästi. Vähän paska. No ei oo, sitä on ihan kiva. Ihan tommonen good. Ok. Ihan kiva oli. Siistit silmät. Tää on jo osunut seinää päin välillä kova, mutta eikä saa, että... Ah, se on ottanut mallia tästä aivan. Ei se yhtään siistiä ottaa mallia. Tulispa mun Spider-Manin kohta. Aha, tää on tämmönen kuin oktopussi. Tai sit se on hämähäkki, jonka on tippunut helvetin korkealta. En mä tykkää tästä yhtään, se on enemmän näyttää oktopussilta. Okei, siitä tulee savu naamasta ja saastaan, se on vetänyt hirveä setiä. Tää on joku... kräppi. Enkä puop. Okei, mitä tää tekee? On vitsi, niillä on joku privaattisessio täällä. Mitä tää on? En mä tajua näitä juttuja taas, kuulkaa. And what the fuck do we have here? En mä tiedä. Pistin superpuop. Taas ottu malliin. Sinne lähti. Se on niinku ristin on lapellut tossa naama. Kato, meillä on Donald Duckikin tää. Nyt! Super Mario! Ei Jeesus. Yks tajus se, Spider-Mani. Yes, kiitos. Tää on aikamoinen, aika söpö. Pistää, mitä on ihan ok. Tää voitti, mitä helvettiä. Mones mä olin, 9. Yeah. Oli ihan jees. Mä tykkäsin tosi paljon tästä. Mitä sä teet niinku hämähäkin mitenkään järkevästi? Lyijy, pelaa, info, okei. Mitä toi lyijyssä? Hehehehe, en tiiä. Koska tää alkaa seuraava? Niin mennään varmaan tonne playhin. Käydään kattoo siellä. Delivery man, 9 deliveries. Mitä hittoa ne on? Missä on delivery man? Missä on semmonen ukko? Mitä on mystery boxissa? Mitä? Ei, coming soon, okei. Missä on toi ukko? Täällä. Mitä sä haluut? Kredittei. What? What? Click to loot. Tää, okei. Okei, täällä on vetänyt niistä tyhmiä juttuja. Jos halutaan krediittejä, no otetaan toi. Mun helvetti, sehän tälleen se taas shitti.
Katsotaan ihan paskaks tämä. Ooh, yeah, baby. Make it rain. Mitä sit? What? Quad booster. No joo, kiitti. Mitähän nää tehdään? Mitä nää? Ai, tai arcade juttu. Mennään tänne jonnekin. Miten mä pääsen tässä pelaa? Tonne? Eikö blokkin? Ei mitään se ollut. Mitä? Mä menen täältä game-menusta, se on paljon helpompi. Jos tulisi taas spideri. Hei, mennä nyt sinne. Go, go! Go! Ei mene. Click to connect. It is not connecting. Mennään tota... main lobby. No ei se nyt mene sinnekään. Mitä nyt tapahtuu? Mennään tonne. Okei, missä maa? Ot! Joo, joo. Sieltä tuli jotain. Mä olin jossain arcade gamesissa. Okei. Mikä nappi tää? Mä oon mukaan. Mitä tapahtuu? Holy fuck. Oh shit. Oh, nyt on hieno. Hei, en mä nyt tämmösen halun. Mä en tonne noin halun. Nyt. Go, go. Mitä ihmettä tää tapahtuu? Games. Build battle. Ihan hyvä. Logga in. Ihan hyvä. Ihan hyvä servo meen. Toimii ihan helvetin hyvin. Meen kyllä Minneplexiin. Noni. Master Builders. Mikä tää on? Haastatko ne home? Se toimii ihan helvetin hyvin toi Hypixel. En tiedä oliko se liikaa porukkaa vai mitä ihmettä siellä tapahtuu, mutta jotain siellä tapahtuu. Joko me päätäis pelaa? Joo, mennään johonkin. Joo, mennä tänne. Eikö siellä varsin pelimenosta, mitä täällä tapahtuu? Ei ollutkaan se alkaa just. Kato täällä... Bobby the Builder. Me ollaan niin hävitty tää. Ihan jees. What is the best glass? Mä tiiä semmonen... räjähdyksen kestävä lasi. Oh shit. No niin, nyt lähti. Mitä me rakennetaan tänään? Aliens. Rakennetaan UFO. Iron. No se on varmaan hyvä tosta. Sitten otetaan jotain kivoja tommosia. Joo, en mä tiedä, tehdään jotain. Otetaan täältä. Change ground, pistää... Olisiko musta groundi missä? No, tehdään tommonen. No on varmaan hyvä. Sitten lähdetään tosta. Ei mä tota tämmöstä ollut. Mitä tapahtuu? No. Because aliens. Kerrotaanko me tehdä mitään siistiä tota UFOa? Monta me tää pisti tuohon? 1, 2, 3, 4, 5, 5, joo. 1, 2, 3, 4, 5. Mikä siihen tuli? Joo, vissiin. Sitten lähdetään tuolta. Ei lähdetä enää alhaalta. Tosta. Sitten mä haluan tehdä... ens vastikaan vaan tota tämmösen... Mites tää nyt tehdään? Hetkinen.
2. Okei, no kokeillaan tollaista. Muistaakseni meni noin. Jep, varmaan meni jo. Sitten tosta noin. Sitten taas noin. Sitten mä haluun... Kokeillaan tolleen. Sitten se lähteepi. Kokeillaan tämmöstä. Paljon mä 3 minsa aikaa. Kyllä me jotain saadaan vissiin aikaa. Otta toi keskiristi helvettiin tuolta sisältä. Lähti jotain ylimääräistä tuosta noin näköjään. Pitää varmaan pistää oikeesti tänne päin vielä yks. Mitä mä tein? Se piti pistää näin. Kerkikö mä tehdä tätä? Okei, siinä on kehikko. Stair. Stair. Valkoinen. Kiitos. Jop. Mitä mä tein? Mitä helvettiä mä tein just? Joo. Tästä tulee erittäin hyvä. Mitä muuten saa toi... Toi tostakin. Toi alakertakin valmiiksi. Voi jumalauta, 2 sekuntia aikaa. Mitä mä tein sanon tosta? Ups, tohon ei tullu vissiin. Eikö tuliko? Sitten tänne alas. Ei tullu ihan noin. Hetkinen, mitä hittoa? Toi pois. Sitten tuli tik. Eiks näin mennä? Tää on varmaan, että mä en kerkeä tehdä tätä. Pitäis toi alakerta vielä saada valmiiksi. Onks nyt yhtään saman näköinen joku puolelta? Saa nyt luvan alla. Sitten vielä tää toinen mesta. Jos tekis tästä vaan tämmösen vähän pienemmän. Elikkä yks toho. Mitä ihme täällä on tapahtunut? Eiks tohon tullu? Sit siitä alas vaan. Oh no, tää voi olla aikamoinen. Tää voi olla aikamoinen. Siis mä haluun tohon varmaan. Yks, kaks, sivulle, yks, kaksi, pakki. Sivulle, 1, 2, miten tää meni sitten tänne? No ei se nyt niin justi samaa ihan täytynyt. Koska 30 sekuntia. Mä olisin halunnut tehdä, että on vielä tuollaisen säteen tuonne alle. Säteen alle, mutta en nyt tehnyt. Ei se nyt tullut yhtään semmonen. Sitten mä olisin halunnut pistää noita hässäköitä tuohon noin. No voi helkutti. Mitä? Tää nyt kuusee ihan täysin joka puolelta. Se on UFO. Tuo muuta. Ei, no ihan sama. Ei liena. Tää on ihan näppärä. Ihan ok. Se on tämmönen 2D. Ja hemmeti iso. Mut ei saa haittaa. Toi ihan siisti. Loppu taas aika. Aika kesken. Mä olisin ihan halunnut tehdä sen nyt tällaisen säteen alle ja sit pistää sen säteeseen tommosen tota... Oh fuck, tää on kyllä ihan ykkönen. Niin siihen säteeseen olisin halunnut pistää ton lehmän leijalle. Ois oikein siisti. Tää on ihan makea. Mikäs tää? Okei, kai se joku alien on. It's okay. Alright. Tässäkin on lähdetty tekemään spaceshipia. Siinä on alien pikkuna. Ihan jees. Ihan ok.
Illuminati, kyllä. Tää haluu halauksen. Give me a hug. Sillä on laavasilmät. Tää on ihan jees. Ihan ok. Vähän nyt harmittaa tämä juttu. Ei kai tässä mitään tarvii sanoa, mutta että my eyes are bleeding. Sinne lähti. Report you. Nice. Minä antaudun. Aika buffit jalat sinä. Joo, no, vetänyt leg day joka päivä. Ok. Leg day every day. Ihan että jalkojen takia on hyvä. Vai mikä good? Joo, tää keske vähän pistää. My eyes are bleeding. Se jää keske. Varmaan räjähtää, mutta eikä saa haittaa. Vähän lähti. Aha, täällä on jäänyt katun jyrän alle. Tää on katsottu jostain Googlesta. Joku pixel art alien. Katsotaas muuta. Pixel art alien. Kuvahaku. Tää on kiva. It's okay. Onko tää tollas, mitä äsken oli? No ei nyt ihan samanlaisia. No täällä, tää tapahtuu kaiken näköisesti. Täällä on sota menossa. No kuollu joku, tää on ihan paras. Report you. Why? Miksi? Report you. What? Aha, tää pixel art kusettaja voitti. Hirveä sana, kusettaja. En ole vika! Jumakauta! Aika jees. Eikä siit toika. Mä hyppän tonne lobbyyn takaisin. Tonne noin. Ihmetellään elämää. Seuraavassa jaksossa tsekataan. Rakentaa silloinkin vielä vähän jotain pientä. Käydään vähän rakentamassa. Sit voitais sen jälkeen varmaan vähän katsoa jotain muut minipelejä. Jos vaikka käytäis vähän tsekkailla niitä. Tolleen. Mut ei mulla muuta. Kattellaan tosiaan ensi kerralla. Ja silleen. Microbattle tai joku Starcraft juttu. Super Paintball, One and Kuiveri, Sheep Questi, Dragons, Dragon Escape, Turf Wars, Runner, Super Spleef, Sneaky Assassins, ja silleen. Alright, joo, mutta hei muuta. Katsotaan seuraava kerran taas vähän lisää minipleksiä, rakennellaan jotain ja sen jälkeen ihmetellään noita muita minipeleitä. Ja sitten käydään katsoa joku päivä taas Hypixeliä, jos se toimisi vähän paremmin. Mutta ei mun muuta, katsotaan tosiaan ensi kerralla lisää tolleen. Moro.